oikealta. Tervetuloa lehdistötilaisuuteen Kataja Basket, Lahti Basketball. Ja Lahti Basketball voittaa ottelun 62-82. Vesa Mäkäläinen, kommentit pelistä. No meiltä ensimmäinen ehjä, tai voisi sanoa, että ehjä 40 minuuttinen, että teemana tässä on ollut puolustus, että me ollaan oltu erittäin huonoja sillä saralla, että kyllä Korea ollaan osattu tehdä, mutta puolustuspää on vuotanut, niin se edellä mentiin oikeastaan tuo reeniviikko, ja nyt ainakin saatiin jonkinlainen tulos siitä, että saatiin vastuja pidettyä 62 pisteessä, niin se antaa meillekin sitten tavallaan taas huono, jos meille tulee huonompi hyökkäyspäivä, niin antaa kuitenkin hyvän mahdollisen voittaa, mutta siinä tietysti kun aina päästään 100 pistettä, niin kyllä siinä sitten toivot omatkin pallot pomppii sisään, niin oikeastaan siinä onnistui tänään hyvin puolustuksessa, ja sittenkin levypallopeli, on aina tärkeä, kun ne voittaa, niin sekin myös auttaa voittamaan peliä. Todella tyytyväinen, en muista milloin Lahtelan koripallojoukko on voittanut Joensuun sarjan runkosarjassa, ja nyt sekin putki saatiin tässä katki. Hyvillä mielillä tästä kotia ja kohti seuraavaa peliä. Teillä oli paljon äänekkäitä faneja täällä. Uskotko, että se auttoi teidän voittoa tänään? No ehdottomasti, että fanit on kumminkin tuo aina energiaa, kun ne tuo jaksaa huutaa ja kannustaa. Varsinkin 5 tuntia tullut tänne, niin eihän siinä kehtaa pelaa huonosti. Että kyllä mä uskon, että kaikille sanotaan, että tulee vielä ekstra tsempit siitä, että varmasti taistelee joka pallosta. Ja suuri kiitos heille, että jaksavat tulla tänne Joensuun asti. Ja toivottavasti jaksaa tulla seuraavakin vieraspeleihin, kun tarvitaan niitä ehdottomasti. Hyvä. Kiitos paljon Vesa Mäkäläinen ja onnea voitosta. Kiitoksia. Jone. Sitten seuraavana vuorossa Lahti Basketballin päävalmentaja Petteri Velling. Kommentit pelistä. Niin kuin Vesku tuossa sanoi, niin pystyttiin puolustuksellisesti pitämään meidän paketti kasas lähestulkoon koko ottelun ja toteutettiin niitä asioita, mitä me haluttiin, niin se on tämän päivän voiton avaaja. Toki ollaan heitetty hyvin, mutta heitettiin tänäänkin hyvin ja näin, mutta että hyvä levypallopeli, 20 korin johtavaa syöttöä, niin joukkueena tehtiin hommi. Hyvä. Mitenkäs teillä pelit jatkuu tästä? Muistaakseni ensi keskiviikkona Lapualle. Se on sitten, ja olisiko sitten Kotka kotona perjantaina viikon päästä. Hienoa. Ei muuta kuin onnea noihin peleihin ja turvallista kotimatkaa. Kiitos paljon. Sitten mennään seuraavaksi kotijoukkueeseen. Kotijoukkueesta haastattelussa Joni Herralla. Kerroppas kommentit pelistä. Lahti pelasi hyvää koripalloa, me ei. Se on mun mielestä, tai mun näkemys. Lahti en varmaan hirveätä skauttamista tarvinnut tehdä, että me ei olla tällä kaudella oikein osuttu kaaren takaa kummoisilla prosenteilla. Ja tänään se itse johdin sitä joukkoa tänään, joka heitteli sen rautoihin niitä. Lahti pelasi omalla suunnitelmalla ja ne toteutti sen hyvin ja me sitten toisaalta ei. Mutta siinä nyt päätettiin. Että kiitoksia Joni. Kiitos. Katajan päävalmentaja Juha Steen. Saisiko kommentit pelistä? Ensin onnittelut Lahdelle. Me oltiin varmaan kuviteltiin, että se riittää, että me tullaan tänne paikalle ja että saadaan tämä kotipeli hoidettu, niin kuin ne viime kotipelit ollaan aika helpolla saatu hoidettua, niin luultiin, että se tänäänkin riittää, vaikka siitä koettiin puhua, että tänään se ei tule kyllä riittämään. Ja ihan telineissä alkuun aivan pihalla oltiin siinä. Puolustus saatiin ekan kympin jälkeen ihan kohtuulliseksi. Siinä ei ollut
ollut mitään suurempia hätiä. Toki jouduttiin tekemään erilaisia muutoksia, kun peruspaketilla ei tänään pärjätty, niin jouduttiin vähän muuttamaan, että saatiin Lahden hyökkäystä vähän hidastettu. Mutta hyökkääminen oli vaikeaa, että se, että jos me tehdään 12 pinnaa peintiltä, niin se on ihan selvää, että silloin ei voi pelissä pärjätä. Sitten siinä menee, kun tuntuu, että ei saada palloa sisään, niin sitten siinä tulee semmoisia turhautumisia ja sitten se peli sekoaa pieniksi pätkiksi siinä aina. Ja sitten koetaan tehdä töitä, että päästäisiin takaisin mukaan peliin, mutta ei se kuitenkaan kannaa. Tai tänään kantanut. Mutta ei mitään. Se oli semmoinen. Mites tästä jatketaan? No, maanantai-aamulla lähdetään aikaisin Unkariin ja tiistaina peli siellä. Ja sitten ensi lauantai kauheakin kotona. Onko lehdistöllä kysyttävää? Kiitos. Kiitos Juha.